ollaan täällä elinpisteellä, kun ajateltiin, että me ollaan nyt vähän väsyneitä, tarpeeksi väsyneitä suorittamaan tieteellinen testi. Toimiiko Edi? Elikkä tarkoitus olisi seuraavaksi meikäläisten pelata nopeustestiä, joka löytyy tuosta aivan vierestä. Eka ennen Ediä ja sitten Edin jälkeen. Ensimmäinen suorittaja on Ravattinen. Katsotaan, miten kaverin käy. Tässä painaa jotain. Joo. Mitä mä painan? Ja mitä mä sitten teen? Sitten kun ne syttyy, niin... Ja mä painan niitä, kun ne syttyy. Niin. Tää on niinku se... Tää on niinku speden spelit. Tää on nimenomaan se. Mä en ole tässä kovin... Tässä menee ehkä herra. Ei! Tää on liian vaikeeta, saatana. Hei, tää ei yhtä hauskaa kuin siinä. Ei, mä pystyn pois. Ei. Ja siitä pisteet. Mä otan vaikka seuraavan suorituksen. Okei. Pian vuoro. Ja lähtee. Rauhallista, mutta vakavaa. Tylyä, mutta ynseää suorittamista. Noni. En mä vielä pelissä. Aja. Tuolla on tuollainen salainen tekniikka, se ei niinku hermoile yhtään. En niin ole. Oletko sä paskempi kuin mä? Mä varmaan saan näyttää keskisormeja tässä videolla. Nikolle saa aina näyttää. En mä näytä. Aina. Mä oon hyvä häviäjä. 41. Paljon sä sait? 52. Seuraavana suorituksen lähtee Lefa. Jo vain. Tylyä, mutta ynseää suorittamista. Missä on spede, kun sitä tarvitaan? Saanko siis hämätä? Joo. Hei, perkele nyt. No niin. Mitä? Voitin. Hyvä Yri. Sitten siirrytään testin seuraavaan osuuteen. Me nautitaan pari edishottia, yksi per naama. Ja katsotaan, paraneeko suoritus. No niin, mitäs meillä on tämmöiset kivan väriset shotit, ei tiedetä. Otetaanko me niinku yhtä aikaa? Joo. Hei, kippisekö? Kippis. Cheers! Assyille. Joo. Sitä käkkää tohon. Se oli ihan hyvä. Ei huono. Tää on mun eka kerta, et Edi juon siis. No tää on just hyvä. Ei huono. No niin, lähdetään se uutta testiä suorittaa samassa järjestyksessä. Ravattinen aloittaa. Haluatko se? Onko tämä nyt sitä douppausta? Tämä on just sitä douppausta. Sallittua. Testot kehii. Noniin. Tää on tämmönen asento. Jonkun pitää ruveta sitä, että mä aion nyt kaikki. Pitää ottaa kiinni tästä näin. Kaveri sinnittelee, pisteet nousee. Kohta aletaan pääsemään niihin tuloksiin, mihin tää viimeksi loppui. Huomaa asento oikeaoppisesti. Vasen, no niin. 47 pistettä. Eikä kuitenkaan niinku. Miten se voi olla mahdollista, että mä sain huonommat pisteet? Onko se niinku, että ADHD niin toimii väärinpäin? Niin, minkä värisen juoman satit? Se oli vihreä. Mut hei, nyt on sun vuoro. Mä saan 47. Katsotaan, kuin sulle käy. Dodi, lähetäs. Mä en tiedä, mä en pysty varmaan puhumaan ihan. Ei se haittaa. Keskityssä vaan niihin välkkyviin nappeihin. Hyvät näyttää. Hei, sulla on aika paljon jännittyneempi tatsi kyllä nyt viimeeksi. Toi saattaa kyllä ehkä niinku kääntyä sua vastaan. Okei, eli jossain parikymmenen pisteen kohdalla se lähtee niinku menee. 30 alkaa välkkyä jo silleen niinku kunnolla. Mä toin, miten se spede oli niin hyvä tässä. Okei, aika hyvin menee hei. Sulle tulee heittämään paremmat pisteet. Mitä, 4-6? Paljon sulla oli viimeksi? Mä en muista enää, mutta sä vähän jinksasit, että heittämällä tulee paremmat pisteet. Ja siinä tuli virhe ja mä olin sillä, että
apua! Ja sit... Näin voi käydä. Okei, leffa. Let's go! Oikeaoppinen tukijalka tuohon. Siis vähän... Ja vähän semmonen... Joo. Alku on tasaisen vakaa aivan samalla tavalla kuin viime suoritus lähti. Hyvin näyttää sujuvan. Tämä on 10 sormi järjestelmä. 2 tekee ja 8 etsii. Pisteet näyttää lähestyvä viimeisintä suoritusta ihan helposti. Nyt on menty jo yli. No, tää on parempi suoritus kuin viimeksi. Mä en ole ihan varma, tuliko mulla. Menikö itselläkin paremmin kuin viimeksi? Minkäs väristä juomaa vedit? Punasta, totta kai. Punainen ainakin lisää vauhtia. Pirito editoimi, joo. Päästäänkö me tieteellisiin lopputuloksiin tästä? Kyllä, mä oon paras. Mitä sä sanoit? Mä ajattelin, että toi triggeroi ravatti sä aika pahasti. Mä oon paras. Joo, ei, mä oon paras. Paljon. Okei, okay, hei. Ei siinä, me jatketaan. Ensimmäinen lajissa muuten crossfittaus ei auttanut ollenkaan. Totta. Joo, me jatketaan tässä Edin nauttimista ja hyviä landrekkimeisinkejä. Nähdään seuraavalla videolla.